Mä en muistaakseni ole ikinä ollut mielenosoituksessa, vaikka on paljonkin sellaisia asioita, joiden vuoksi mä voisin ehkä olla valmis sellaiseen menemään. Joskus mä mietin, että onko mä itse tarpeeksi aktiivinen kansalainen ja että millaisia ne tyypit on, jotka tuolla tekee ja menee ja vaikuttaa asioihin. Siksi mä halusin tavata Niklaksen, joka menee kuvaajana ties minkälaisiin konflikteihin, vaikka se olisi vaarallista. Ja tää on se haastis. Ja mä yritän nyt kertoa tämänkin niin läpinäkyvästi kuin mä osaan. Nykyään ihmiset kuulemma kaipaa työtään merkitystä. Yhden tutkimuksen mukaan kasarin alun jälkeen syntyneistä 87% oli sitä mieltä, että työn merkityksellisyys on tärkeämpää kuin korkea palkka. Itse mä en ole aina ihan varma siitä, että elänkö mä sellaista merkittävää ja aktiivista elämää. Ei sinä! Oletko jo kyllästynyt makareenaa? Ja siksi mä halusin tavata jonkun, joka tekee työtä nimenomaan vaikuttaakseen maailmaan. Toi on Niklas Meltio, se on palkittu sotakuvaaja ja se on kuvannut taisteluita esim. Syyriassa ja Irakissa. Siltä mä halusin kysyä ekaksi nimenomaan yhden kysymyksen. Miksi se tekee tollasta? Minkä takia sä meet sinne jonnekin, missä ei ole niin helppoa se homma, voit olla luoti päähän? No en sinne meneminen ole mikään niinku itseisarvo. Se perimmäinen syy varmaan, miksi mä lähdin ylipäänsä tekemään tätä, se oli vaikuttaminen. Irakin sota oli ehkä mulle se, niinku, se triggeri siinä. Joo. Jolloin mä päätin, että hitto, että mä voin seistä täällä kadulla ja huutaa ja olla mitä mieltä tahansa, mutta eihän mä tiedä paskaakaan siitä, mitä siellä oikeasti tapahtuu. Eikä se ensinnäkin, että halus ymmärtää sen, mistä tässä on oikeasti kysymys. Nyt mulla voi olla mielipide, nyt mä oon käynyt, mä tiedän mitä täällä tapahtuu, mä voin kertoa siitä, mä voin luoda niinku raameja muutokselle sitä kautta. Sitten, että sitä jatkaa niin kuin 15 vuotta. Kyllä siihen tarvitaan jotain niin kuin muutakin. Et ei se riitä niin kuin vaan se. Kyllä sitten täytyy kasti duunista diggata. Missä sä muuten viimeksi olit reissussa kuvaamassa? Mä oon viimeksi ollut Ukrainassa. Okei. Okay. Sekin on semmoinen ehkä vähän niin kuin unohdettu kriisi. Mä oon sieltä raportoinut ihan niin kuin alusta asti Maidanista. Mun oma edellinen työmatka oli Rauman pitsiviikoille. Meneekö tää oikein? Teikö mä soo? Siellä mä opin tekemään makrameen solmuja. Koska tällaisissa haastatteluissa usein mennään aiheeseen sopiviin paikkoihin, niin me mentiin Päivälehden museoon katsomaan lehtikuvia. Se on henkilökohtaista jotenkin. Muuten mentiin väärään suuntaan. Mentiinkö me? Joo, se museo on tossa noin. Se on tossa. No mennään sinne. Mullahan nyt itsellänikin on tietysti sellainen romanttinen käsitys, että voisi olla sellainen tintti, joka seikkailee jossain ja tehdä jotain niin kuin vaikuttavaa työtä. Mutta sitten kuitenkin, kun aamulla herää ja lähtee töihin, loskassa, niin aina tekee niin kuin jonkun helpon ratkaisun. Kuulostaako toi sun mielestä ihan hullulta? No sehän on niin kuin päätös. Siis elämähän on tänne valintoja. Eihän se tarkoita sitä, että niin kuin vaikuttaakseen täytyy rämpiä jossain tuolla niin kuin frontlineissa. Eikä se välttämättä ole niin, kuin niin suuren ponnistuksen takaa. Musta tuntuu, niin kuin saman energian, kun menee kuvaamaan häitä, niin voi mennä kuvaamaan jotain, jonka kokee yhteiskunnassa niin kuin ongelmalliseksi. Mm. Mutta onko suomalaiset aktiivisia kansalaisia? Tuntuu, että äänestysprosenteista nyt aina ollaan tietysti huolissaan, mutta samaan aikaan on kerrottu vaikka, että mielenosoitusten määrä olisi jotenkin kasvanut ja että porukka tekisi tosi ahkerasti nyt vapaaehtoistyötä. Sellaisessa kansainvälisessä ICCS-tutkimuksessa suomalaisten ja muiden pohjoismaalaisten kerrotaan olevan jonkin verran vertailumaiden vastaajia haluttomampia yhteiskunnalliseen osallistumiseen. 30% oli valmis osallistumaan rauhanomaiseen mielenosoitusmarssiin tai joukkokokoukseen. Ja itse asiassa alle puolet oli valmiita edes puhumaan toisille omista yhteiskunnallisista ja poliittisista näkemyksistään. Kaikki ei kuitenkaan pelkkää vaikuttamista. Mulle selvisi, että Niklas harrastaa Land Rover-maastureita, joten lopuksi mä pyysin sitä antamaan meille kyydin ja kertomaan samalla, että mitä mieltä se on NS-kliktivismista, eli aktivismin siirtymisestä someen. Voi tuntua siltä, että ihmiset on hirveän aktiivisia, koska sä voit painaa feses niin kuin sitä peukaloa ja sit sä oot ikään kuin jotain mieltä, sit sä oot niin kuin tehnyt sun statementtis. Mutta kyllä mä koen, että ihmiset on niin kuin pääasiassa helvetin passiivisia. Otetaan kantaa silloin, kun sun päätä ei niinku siitä voita vaatia tilille ikään kuin. Kun on turvallista olla jotain mieltä, kun se ei vaikuta sun työelämään, kun se ei vaikuta sun henkilökohtaiseen elämään, kun se ei vaikuta oikeastaan mihinkään. Niin. Onko sun mitään vinkkejä mulle, että miten mä voisin olla jotenkin vaikuttavampi tekijä? Sen sijaan, että sä jauhat munkaan paskaa täällä, niin me tulos tekee niinku juttu jostain, joka oikeasti niinku koskettaa sua. Ja jonka sä näet niin kuin yhteiskunnassa täällä, että meillä on niin kuin ongelmakohta tässä. Tarttuu siihen, tutkii sitä, tuoda se ihmisen ilman. Koska mä koen, että median niin kuin rooli, en mä mihinkään vaikuta. Ei tää duuni niin kuin itsessään. Me luodaan niin kuin raamit muutokselle. Mut mä lähden himaa. Mä menen leikkaan tätä. Me leikkaan se saa tätä. Olla mulle nyt sit tarpeeksi merkityksellistä. Kyllä. Joo. Ollaan koodis. Yes, moro. Moro. Mennään takas FOMOa kuuntelemaan Gogin Piero-juttui. On sekin duuni.
Niklas oli siis selvästi sitä mieltä, että vaikuttaminen on valinta. Ja ehkä mä oon vaan itse niin mukavuuden halunnut, että sitten aina taipuu tekemään jotain omasta mielestä kivaa tai hienoa sen sijaan, että taistelisi jonkun päämäärän puolesta. Tuossa oli noin pari tilastonippeliä aiemmin siitä, että pohjoismaalaiset nuoret on muita passiivisempia osallistujia yhteiskunnassa. Siinä kun julkaistiin tuon tutkimuksen tulokset Suomessa, niin siinä raportissa uumoiltiin, että tätä haluttomuutta osallistua tai osoittaa mieltä voisi jossain määrin selittää se, että täällä nyt elellään tällaisessa aika vakaassa edustuksellisessa demokratiassa, jossa ilmeisesti suuri osa nuorista on aika tyytyväisiä elämäänsä ja tilanteeseensa. Tai mitä toi teidän mielestä kuulostaa? Osallistutteko te johonkin aktivismiin, vaikka olisittekin ihan tyytyväisiä siihen omaan elämään? Kertokaa vaikka kommenteissa. Ensi viikolla taas jotakin. Niin ja jos haluatte, niin tilatkaa tää kanava.